No niin, terve tässä Aikelissa, on Klapatla, terve, ja tänään kuokittaa oikein kunnolla. Tällä kuoke craftia pelataan Hypixelin servulla. Mappeja en tunne yhtään. Pelimuotokin on aika tuntematon. Tiedän kyllä perusidea, mutta muu onkin sitten tuntematon tätä kauraa. Tätä silleen. Oot laittaa peli alaikaa, niin päästään kuokkimaan. Tässä on pitää ase on kuokka, sillä ammuu tämmösiä ihme laserpanoksia. Otellaan muutama sekunti. Tässä on niinku kaikki vastaan kaikki. Niinku se 25 vai 30 tappoa, niin se voittaa tämä. Tällä me matkaa yritetään nyt saa jotta aikaa. Paras tapa ampua jalkoihin. Ai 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 ai. Hei, jos yrittää ampua suoraan kohti, niin se harvoin osuu. Mikäs tuo? Paras tapa ampua jalkojen juureen vaan yrittää. Ai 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 ai. Aimikki on vähän hukassa. Mikä hitto tuo? Ihmekone on lentää taivaisiin. Siellä oli spamin tuoja. Siinä helppo tappo. Jatketaan matkaa. Ai, takkaa tuli. Ei olla viimeisiä. Ehkä se on tärkeää tässä vaiheessa. Aika automaattia. Ihan hukassa. Ohi, ei kuole. Ei! On kyllä aika huonosti mennyt. Onko mä niin huono tässä, vaan kun ne on kaikki niin hyvin? Tappo sieltä. Sieltä toinen tappo. Tullaan keskellä aika pahasti. Ihan tänne kämppimään. Oi! Neljäs tappo sitä. Viides tappo. Ei! Minnekään tämä viepi? Näkö, ja oi saa, hieno ilmalento. Missä te ootte? Siitä hieno osuma. Toi! Ehkä pääsee, ettei ole viimeisiä. Se riittää mulla tässä vaiheessa. Ne on niin surkeita tässä. Kun! Relvaat oli keski, ei vaan mitään. Joku tulee takkaan. Se on helppo saada minun. Ollaan me... Nyt täytyy olla viiensiä. Tuoko sitä ei osu? Tai semmonen. Äkkiä pois tälle. Täällä olisi se buff, niin on täällä. Eikö reitty alta. Pikku lagiikin on tässä. Niinpä tietenkin. Varsinkin jos buffna, niin on joku frame drop. En tiedä kuuluuko se tähän asiaan. Tässähän löytää niitä ukkoja, niin voitto on kyllä kraamio käsistä, jolla 900 tappoja. Ui tui! Tästä yksi toinen vihja tässä, että ikään kuin tähän paikalle, niin tässä vain juosta. Tuuliakin aika paljon tarvitsee, että me ei tule takkaa, kun on joku. Ui! Ei näköjään ampunut, tästä meni ohi. Tämä tänne suunta. Täällä on muistaakseni joku spaaf, niin. Nyt on muuten ukkoja. Ja se ei osunut sitten. Joo! Semmonen. Tehdään hieno kikka. Odotellaan, odotellaan. Ei tietenkin tule ketään sitä. Kato vaan kohta tulee takkaan joku. Ui tupla! Ai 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 ai! Vai tämä samalla sitten loppu.
Ihan hyvä matsi. Viis sijaa, 300 pappaa. Semmosta tällä kertaa. Vielä otetaan toinen matsi. Jos sillä on joku noppe, niin sinne voi mennä. Mikähän olisi hyvä? Tuo Apex. Se siitä täyttyy. Mennään kaivokseen. Tätä mappia on kerran pelannut. Aika ahas on kyllä. Mikähän kana tämä on? No terve terve. Toinen kana. Toisella on aurinkolasi. Nyt voitetaan. Tämä on semmonen triikki, että 25 tappoa putki. Ui, kärki paikalla heti. Kaksi tappoa menee hyvin. Ja haataan tämä yksi jätkä täältä. Elikkä se mennyt karkuun vaan. Perrää. Se ei huomannut meitä. Nyt se taas jää kämpimään sinne nurkkaan. Nyt sittenkin ehkä huomas. Joo. Nyt rajoittaa ketä spawnkilleä vähän. Missä te ootte? Nyt tulee. Saakeli! Mappi ei kyllä mikään paras, mutta kai vielä tämä sama mappi on. Joku vesenki. Mun takana on joku. Siitä hienosti se. Jatketaan matkaa. Ui, mikä striikki! Joo, sitten. Tai hieno tupla kuitenkin. En ole ikinä aksimin tuplaa saan. Paitsi äsken samassa tietenkin tuli se, mutta... Miksi tämä ei ammu? Joo, mikä... Pugi tuo oli. Himantejakin on täällä. Hyvin ollaan toisina. Aika jännä juttu. Vaikuttaa vaikka mihin. Ei takkaa, niinku aina. Sitä hienosti. Ei kerritty elläkö minuutti kun sekunti. Ollaan johossa. Jaa, ei tule ykkös siellä. Nyt. Tuliko tradeet vai? Tästä ampu takkaa joku. Juoksen äkkiä. Tappoja klapaa. Ammu! No niin! Noppesi. Synny sitä perseestä. Piiloon. Sinä oot kuollut. Ui et ookka! Se jäi oottamaan minua. Tää on helpon tapo. Siellä on helppo tapo. Nyt riskintä keskeltä. Kuoliko se? Näköjään. Haluan voittaa. Nyt pitää saa tsempata. Ohi. Et oo tosissas. Jes, hyvä. Mene. En ole ikinä voittanut, mutta nyt pitää saada voittaa. Oho, kiitos, joku pelasti. No, taisi kyleestä tulla nyt.
Menee. Kuolee. Yes. Uiii, striikki. Vielä kaksi. Vielä kaksi. Juokse. Vielä yksi. Kuole! Koi! Mitä? Mulla puuttuu vielä kaksi. Tämä okka vielä ohi. Vielä yksi. Otetta. Ei, yes! Ui, voitto! Hienoa raketteja. Yes! Kerrankin voitetta jättää. Se oli siinä, se oli hyvä matsi. Tää on hyvä lopettaa. Nähdään sitä seuraavassa videossa. Se oli Klapa täällä ja se on morjens.